Päivää. Pia käyttää suolasuihketta miesten lyhyen tukkaan. Suolasuihke on helpoin laittaa pyyhekuivaan tukkaan heti suihkun jälkeen. Sitten muotoillaan se tukka käsin, jätetään joko kuivumaan tai sitten voi föönata se. Kuten nähtiin, niin suolasuihke on ihan älyttömän helppo käyttää. Se on sopivan kevyt, ei tule semmoinen likaisen tai rasvasen näköinen siitä tukasta, mutta siinä on just sopivasti pitoa. Saadaan hyvin sitä tekstuuria ja hyvännäköisiä lopputuloksia. Ei muuta kuin testailee kotona.